No niin, joulupukki Tampere täällä 7 asteen pakkasessa aatonaattona ajatteli väräyttää terveet tamperelaisille täällä. Odotettiin aatonaattona, kun tässä on pähkänä vähän uhkaa. Olisiko tämmönen kurvulaulu, kun maassa hanki ja järvet jäässä ja silmä sammuu auringon, niin se olisi vähän tämmönä mustana jouluna jo pukilta turhaa piruilua. Mutta jos sitten joulun kellot kajahtais. Hiljaa, hiljaa, joulun kellot kajahtaa kautta avaruuksien kaikulaulu. Jeemuinen Jeesus tullut on. Hiljaa, hiljaa, joulun kellot kajahtaa. Taivaalla sääteilleen välkkyy sarjaa tähtästäen. Jeesus tullut on. Oikein hyvää joulua kaikille.